Elä istu siinä koneen ääressä tuijottamassa tätä videota, vaan painu pihalle! Anteeksi. Asiaan, terve ja hyvää päivää. Tai iltaa, tai aamua, tai yötä. Ajankohta jotakin. Lauantai. Taisin viimeksi sanoa, että kauhean nopeasti meni niin kuin viikko ja huomasin tällä viikolla, että sama tapahtui. Lauantai ei nyt tällä kertaa tullut mitenkään yllätyksenä sille yhtäkkiä puun takaa, mutta jotenkin viikko on mennyt kauhean nopeasti. En tiedä miksi, vaikka niin kuin edelleen tässä vaan niin kuin tähän työttömän arkeen totuttelua on. Me on yrittänyt kauheasti kyllä niin kuin jotenkin syrjäytyä tässä, mutta ei ole onnistunut. No pikkasen jotenkin vuorokausirytmiä on saanut silleen niin kuin muuttumaan, että jos aikaisemmin meni niin kuin yöunet ajoittu siihen, sanotaanko nyt, suussa ylimääräistä, ajoittu niin kuin 10 ja 6 välille ehkä yöunet, niin nyt ne sai ajoittu suurin piirtein ehkä niin kuin sanotaanko 12 ja 8 välille tolleen niin kuin karkeasti ottaen. Ja siis niin kuin tosiaan yöllä edelleen kuitenkin. Mutta että niin kuin vähän on ehkä viivästynyt tämä päivärytmi noin niin kuin aiemmasta. Mutta muuten en ole onnistunut oikein syrjäytymään ja esimerkiksi eilinen tietokilpailukin aiheutti sen, että ei pystynyt vaan niinku syrjäytymään kotona perjantai-iltaa, piti lähteä kaupungille ihan niinku liikekannalle. Me voitaisiin oikeastaan lähteä liikkeelle tuosta, ei herra, siis meillä on täällä niinku klementtiini, ihan kokonaan klementtiini käsittelemättä, pitääpä sitä tässä vähän pyöritellä. Ja sitten voitaisiin lähteä tuohon tietokilpailuasiaan. Sehän lähti meillä, miten me nyt oikein pystyy niinku selittämään samaan aikaan tietokilpailusta ja samaan aikaan kuoremaan klementtiiniä. Pitäisikö mun nyt selittää tässä niinku sitten klementtiin ohella jotakin niinku muuta? Muuta. Hiihtokausi. Sanoinko me viimeksi, että se oli vielä vähän niinku vaiheessa se aloitus, mutta nyt se on lähtenyt käyntiin ihan hyvin. Me on tällä viikolla 3 kertaa, kun minä olen käynyt tällä viikolla ladulla. Tänäänkin pitäisi mennä, kunhan tästä nyt saa nämä tärkeimmät ensin alta pois. Niin voisi pikkulenkin käydä tänäänkin, ja sitten se on viikonlopuksi tässä ylipäätänsäkin näyttänyt sen verran tämmöistä leutoa säätä, että voisi ehkä yrittää tehdä vähän jonkun pitemmänkin pätkän, jos vaikka tavoittaisi jonkun kahvilan tuolta jostakin päin näitä reittejä, jos siellä semmoisia sattuisi olemaan. Mutta katsotaan nyt, tänne nyt ainakin tänään tästä joku linkki lähdetään vielä tekemään, kunhan saadaan tämä nurkka tästä alta pois ja klementtiini syötyä. Aiemminhan minä aina olen niin kuin ylipäätänsä niin kuin viikolla hiihtänyt sillä tavalla niin kuin ennen töihin lähtöä, niin kuin aamulla käynyt pikkulenkin tekemässä, mutta nyt kun ei tätä työvelvoitetta tässä ole, niin ei silleen niin haittaa, vaikka nämä lenkit tulisikin tehtyä vasta niin kuin päiväsaikaa sille aamiaisen jälkeen. Ja kun edes lähtee ihan karkuun suusta koko lohko, niin voi hiihdellä ihan tällä tavalla päiväsaikaankin sitten mukavasti. Mutta nyt siihen tietokilpailuun. Miksi tää nyt lentelee suhta koko ajan jotakin? Anteeksi. Joo, arki on siis sikäli koittanut, että tietokilpailut jatkui. Ja sehän jatkui meidän osalta semmoisella niin kuin perinteisellä kaavalla. 5. sija meille sieltä loppujen lopuksi sitten tuli. Ensimmäinen kierros meni huomattavasti toista paremmin. Meistä yksi löytyi lähtemään ekan kierroksen jälkeen pois, niin siinä sitten karkas vähän myös tietämystä pois. Toinen kierros oli huomattavasti haastavampi meille jäljelle jääneelle porukalle. Mutta onneksi ne kuitenkin sitten ehdittiin ekalla kierroksella saamaan sen verran niin kuin kaulaa noihin jälkipään joukkueisiin, että ei nyt ihan sitten hänille kuitenkaan jääty. Saatiin semmoinen 8 pisteen hajurako niin kuin taaksepäin tuossa ekan kierroksen jälkeen, niin sitten ei pudotu sen kauemmas enää. Täällähän oli, musiikit oli ainakin itselle hankalia tällä kertaa, en niin tunnistanut näitä säveltelijöitä, mutta muuten täällä oli myös ääninäyte, missä puhuttiin jotakin tiettyä kieltä ja sitä sinne yritettiin sitten arvuutella, että mikä se on. Ensimmäisenä heitettiin siihen Unkaria, sitten mietittiin, että olisiko kuitenkin Puola. Saattaisi myös olla Latvia tai Liettua, kun oli vähän sinne päin. Ja täällä on niinku rustattu yli monia vaihtoehtoja ja lopulta päädyttiin vissiin siihen Latviaan. Ja
loppujen lopuksi sitten kuitenkin oli se Unkari, mitä ensiksi mietittiin. Näin siinä yleensä aina käy. Mutta siihen on ehkä tottunut tässä jotenkin kuten jo, että silloin tällöin saattaa aina lipsahtaa se hyvä ensimmäinen veikkauskin sivusuun, kun ei vaan luota itsensä liikaa tarpeeksi. Intuitiollakin täällä pärjää aika hyvin, että jos joku ensin kuulostaa tutulta niin hyvältä, niin yleensä myös on sitä. Otetaanpa teille tähän kuvakysymys. Nyt on niin paljon klementtiinä kädessä, ettei tiedä mitä tekisi. Tosta jätetään nyt noin tuota yläpuolelta pois, koska ne ei kuulu asiaan. Siinä nyt on meidän tota, niin kaiken maailman muistiinpanoja. Ne saattaa teitä auttaa tai ne saattaa olla myöskin väärin tai ihan mitä vaan. Mutta tota, niin, tässäkin oli taas tämä kysymys, että mikä yhdistää. Ja niin, siis nämä meidän vihjeet, mitä siinä on niin kuin laitettu, kirjattu ylös, niistä osa ehkä on oikein, osa ei välttämättä ole, mutta tota, niin, ja me ei siis tätä keksitty, mikä näitä yhdistää. Joten keksittekö te, mikä näitä kolmea kuvaa yhdistää? Siinä voi miettiä ihan vaikka rauhassa. Pistetään vähän vielä lähemmäs, niin saatte niin kuin ihan tarkastellakin sinä niin kuin ehkä vielä vähän paremminkin, että mitä kuvia siellä, ketä siellä ehkä niin kuin kuvissa saattaisi olla. Noin, siitä tuo kysymys. Ja sitten toki voidaan ottaa tähän tämä perinteisempikin elokuvakysymys täältä, eli näyttelijät on jälleen kadonneet ja kysymys kuuluu, mistä elokuvista on kyse. Tällaisia kuvatuksia täältä sitten löytyisi. Näistä me tiedettiin tota kolme ja yksi meni sivusuun, mutta aika hyvin kuitenkin sitten loppujen lopuksi. Noin. Siinä oli tietokilpailut ja tota, niin, ai niin, täällä oli perhana. Olisikin melkein pitänyt jonkun näitten sijaan ottaakin tämä, mikä täällä on, koska tässä on nyt semmoinen aihe, mikä saattaisi aueta useammallekin siellä. Otetaan tämä nyt silti tähän, vaikka nyt kaksi kuvakysymystä jo tulikin. Eli tämäkin on sitten näitä, mikä yhdistää juttuja yhtä lailla, niin mikäpä näitä kuvia yhdistää? Nyt voitte ihan niin kuin siellä miettiä. Tämä saattaa, jos ei siis niin kuin suoraan ratkea tästä, niin kuin, jos ei sitä keksi, niin ainakin sitten viikon päästä, kun kerron vastauksen, niin siellä moni varmasti on sitä mieltä, että perhana, oishan tämä pitänyt tietää. Mutta katsotaan, miten käy. Tämä me siis keksittiin. Oltiin ensin vähän väärillä jäljillä. Oltiin siihen jotain makeisvalmistajia tarjoamassa, mutta sitten tajuttiin, että siitähän tässä ei ole kyse, vain jostakin aivan muusta. Joten nyt siellä aivot raksuttamaan sinulla, mikä oli tämä yhdistävä tekijä näissä. Mutta sillä tavalla, sen verta arkeen siis palattu, että tietokilpailut jatkuu ja nehän sitten mennään taas niiden parissa mukavasti tonne ihan toukokuun loppuun asti. Hyvä, hyvä. Nyt voidaan ottaa tähän väliin hieman taas klementtiiniä. Okei, no tota en nyt ota ehkä tähän kohtaan, säästän sen, kun näitä asioita tässä nyt on. Saunasiiderin joudun valitettavasti skippaamaan. Minä en tiedä, miksi minä olen. Minä en siis käynyt niin kuin tässä viikon aikana käynyt koko ajan saunassa. Siis minulla on suunnitelmissa ollut monta kertaa tuossa, että niin kuin, mutta kun jotenkin ei vaan niin kuin ole saanut aikaiseksi. Ja tota niin, mutta ehkä nyt pitäisi nyt luvata, että jos minä vaikka tänään sitten kävisin, niin saadaan niin kuin ensi viikolle ainakin sitten joku saunasideri tähän vihdoin ja viimein taas pitkästä aikaa. Kun, no vaikka näitä hiihtolenkkejäkin tässä on ollut, niin tota sitten kuitenkaan päivällä viittin niiden jälkeen lämmittää saunat. Ja sitten se on jäänyt sinne iltaan, sitten taas illalla on kuitenkin tullut tehty kaikkea jotakin muuta. Kuten esimerkiksi torstai-iltana kävin vihdoin ja viimein katsomassa tämän uusimman Star Wars-elokuvan. Last Jedi, mikä nyt olikaan. Ja no, onhan se nyt silleen niin kuin leffana ihan ok, mutta koko ajan siinä vaivas minua päässä se sama ajatus, mikä vaivas sen edellisen leffan kohdalla, että tämä on nyt niin kuin sama tarina tehty tässä taas vähän uuteen muotoon. Et ei se niin kuin,
kaikki on periaatteessa sitä niin kuin nähty. On vaan niin kuin vähän ihmiset ja tapahtumat niin kuin on muuten vaihtunut, mutta niin kuin ei se perusidea nyt on edelleen se sama, mikä on jo sitten käyty läpi siellä niin kuin alkuperäisessä toisessa leffassa. Että en tiedä. Voi olla, että en varmaan sitä kolmatta sitten välttämättä edes mene katsomaan, kun se joskus aikoinaan tulee, jos se tulee. Jostainhan luin, että kun siinä ekassa, tai siis edellisessä leffassa, Han Solo oli niin kuin se päähahmo siinä periaatteessa, minkä ympärille kietouduttiin. Ja tässä se oli niin kuin Luke Skywalker ja kolmannessa se pitäisi sitten olla Princess Leia. Niin sehän saattaa tietenkin mennä vähän hankalaksi, koska Leia otti ja kupsasti tuossa niin kuin ihan elävässä elämässä tuon leffan kuvausten jälkeen. Toki nykytekniikkahan mahdollistaa sen, että kyllähän sinne nyt saadaan niin kuin kuollutkin ihminen leffaan mukaan ihan huolettomasti, ei siinä mitään, mutta se tietenkin voi olla, että se niin kuin vielä enemmän laskee intoa mennä katsomaan se viimeinen, mutta niin saapa nähdä. Mutta siis ei mitenkään ollut mitään nyt semmoista maata mullista, vaan meikäläisen kohdalla tämä Star Wars-kokemus ainakaan. No sitten, jos nyt mennään tämmöisiin parasnormaaleihin asioihin tässä tai muuten tähtien välisiin juttuihin, niin X-Fileshan tosiaan jatkui maanantaina. Ja mitäpä sitä jaksosta nyt voisi sanoa, siinä oli siis semmoista hyvää vanhan ajan meininkiä, niin kuin se, jotenkin se tuntui niin kuin alkuperäisemmän oloiselta kuin mitä sen edellisen kauden, sen minikauden kuuden jakson verran. Tuossa oli vähän niin kuitenkin luontevamman olosta, mutta niin se mikä siinä häiritsi suunnattomasti oli se, että ne tapahtumat ei niin kuin kaikki läheskään ollut mitenkään johdonmukaisia siihen, missä edellisen kauden lopussa oltiin jääty ja mistä nyt jatkettiin. Et me ei niin kuin tiedä, mitä sinä nyt niin kuin meinaa olla tapahtumassa tai miten ne sen selittää, että tilanteet onkin nyt tällaiset kuin mitä ne oli tuossa. Mutta mielenkiinnolla jään odottamaan, että tuleeko sitä joku järkevä ratkaisu vai onko tämä nyt joku tämmöinen Dallas-tyyppinen ratkaisu. Että Dallasissahan siis aikoinaan yksi kausi oli periaatteessa vain yhden ihmisen unta, koska tämä ihminen oli kuollut siinä aikaisemmin ja sitten päätettiin, että tämä nyt sitten jouduttiin ratkaisemaan se homma. Tulipa tosi sekavasti tämä silitys tässä näin. Siinä siis kuoli ihminen, siis roolihahmo, ja seuraavan kauden aikana yleisö oli sitä mieltä, että se pitää saada takaisin se roolihahmo, ja ratkaisu oli se, että kauden päätteeksi selvisi, että se kausi onkin ollut vain yhden ihmisen unta, ja tralala, mikään ei olekaan muuttunut. Ihminen onkin palannut taas hommiin mukaan, kun uni päättyy. Toivotaan, että tähän nyt saadaan joku järkevämpi ratkaisu, että tämä nyt ei kuitenkaan mikään niin kuin, mitään harhanäkyä tai unia tai muuta, mikä niin kuin selittää tämän, että tapahtumat ei nyt ihan niin kuin loogisesti jatkunutkaan siitä, mitä ne oli edellisen kauden lopussa. No, sitten aina kun pitää tietenkin vähän mainostaa, mitä omia videoita tässä nyt on, niin uutta nyt ei hirveästi sen ihmeemmin, että uutta löydätte, jos siellä jotakin on. Mutta silloin ennen joulua taisin mainita siitä Hihna 247 koosteesta, mikä minulla siellä on. Että niin siellä oli muutama sata ihmistä käynyt sitä katsomassa. Tällä hetkellä sitä tuossa aamulla vilkasin, niin mennäänkö siellä jossain niin kuin 5000 näyttökerrassa jo. Sinne on tullut tässä nyt tämän vuoden puolella semmoinen piikki, mikä niin kuin jatkuu koko ajan edelleen vaan. Ja syynä tähän piikkiin on joku japanilainen tyyppi, mikä ilmeisesti, en tiedä asuuko se Suomessa vai en ole sen tarkemmin selvittänyt, mutta kuitenkin. Japanilainen tubettaja on siis niin kuin katsonut sitä Hihna 247 striimiä sillä niin kuin vähän vissiin jälkikäteen ja koittanut miettiä, että mikähän siinä sitten on niin mielenkiintoista, niin sen videon suosituksissa on minun video siellä. Ja tämän kautta on tullut minulle niin kuin semmoinen kävijäpiikki nyt siihen Hihna 247 videoon, että kiitoksia sinne japanialaiselle vaan. Oikein hyvää toimintaa. No mitäpäs sitten vielä? Muistaakseni olen useampaan otteeseen, en oikeastaan halua enää edes niinku miettiä, miten monta kertaa. Olen sanonut, että jossain vaiheessa voisi pitää sitä Lego-striimiä. Tajusin tuossa nyt viikon aikana, että ei hitto, että mehän lupasin sitä viimeksikin vissiin, mutta ei sitä vaan niinku tullut. Koitetaan nyt ehkä meidän lupaa yhtään mitään, mutta siis pitää se nyt herran tähden pitää sen tässä striimiä, kun se Lego-paketti tulee odottaa niin kuin kokoamista. Mutta katsotaan nyt, että pitää saada joku ilta semmoinen niin kuin fiilis, että ei halua katsoa mitään niin kuin,
dokkaria tai leffaa tai ei halua katsoa sarjaa tai ei halua pelata, ei halua salamurhata ketään Egyptissä tai muuta vastaavaa, vaan että haluaa ennemmin pitää vaikka Lego-striimiin, niin ehkä se tulee jossakin vaiheessa. Kyllä se tulee jossakin vaiheessa, mutta nyt en uskalla enää luvata, koska olen luvannut ainakin 3 kertaa varmaan, että se tulee, mutta sitä ei vielä ole tullut. Joten pahoittelut sitä, mutta ehkä se sieltä joku kaunis ilta vielä pulpahtaa ilmoille, ei voi tietää. Otetaanpa nyt sitten, herra jumala, kommentit. Miten tämä unohtuu aina? Pitäisikö minun lähteä jotenkin niin kuin joka kerta aina liikkeelle edellisen videon kommenteista, ettei ne unohtuisi, koska näköjään nyt jotenkin on jotenkin tuskaisen vaikeaa yrittää muistaa nämä. Koska siis tännehän on itse asiassa tullut, mepä ei tähän videoon enää muuta takaa, kun otetaanko näitä kommenttijuttuja, koska täällä on ollut todella aktiivista tämä kommentti rintamalla viikko sitten. Opalfly laittanut, että meikäläinen vietti uuden vuoden ylläksellä, mutta raketteja ei tullut ammuttua. Sen sijaan kävin kyllä katsomassa ulkona ilotulituksia ja tulihan siinä sivussa polteltua parit tähtisadetikut. Siellä on rankka meininki ollut. Hiihtämässä en ole valitettavasti kerännyt vielä käymään, mutta toivottavasti keli... Oho, tää jatkuu vielä ainakin. Olisivat tulevaisuudessa parempia, niin pääsisi hiihtelemään. Hyvä ratkaisu lähteä hiihtämään. Sitten mainitsin viikko sitten sitä Ylen Naissotilaat-sarjasta. Niin täällä Neighbor on sitten laittanut, että Ylen Naissotilaat-sarja oli aika raskasta katsottavaa, kun ne ei ole mitenkään fyysisesti varautuneet armeijaan ja saivat Cooperin testistä noin 2000 metriä. Muuten ihan hyvä sarja, esitti asiat realistisesti ja monesta näkökulmasta. Joo, ehkä ne osa oli lähtenyt vähän niin kuin lähtenyt, mutta niin naisillehan tuossa ikäluokassa, niin eikö nyt 2000 metriä ole kuitenkin ihan semmoinen niin kuin kohtalainen tulos, ymmärtääkseni. Eihän ne mitään huippu-urheilijoita siis ollut, siis urheilijoita, ketkä sinne nyt lähti menemään. Mutta on siis tosiaan, oli ihan kiinnostava dokkarisarja, katsoin sen tuossa viikolla loppuun. Der Vlogger on laittanut, että hieno huppari, mäkin haluun tollasen. Ja tämähän on siis, tätä on varmaan hankala tässä näyttää, mutta siis siellä vilahtii, että tämä on siis tällainen niin kuin Assassin's Creed teemainen huppari. Tämä taisi kyllä olla, täällä on myös kauluksessa tämmöiset hienot ristit täällä näin. Tämä oli varmaan, hetkinen, Assassin's Creed Rogue peli. Minä en ole sitä edes pelannut. Mutta sitä versiota, mutta koska huppari tulisi jossakin vastaan, niin päätin ostaa, kun oli kuitenkin ihan kivan näköinen. Sitten täällä on hattuukko pistänyt, että onko Happy Joe tuttu juoma. Tässä nyt varmaan viitataan Happy Joe Ciderin ehkä. Oho, no siemen. Vähän turhan kiinteätä ravintoa. Niin, Happy Joe Cideri on tuttu, mutta on kyllä kans aika semmoista niin perusmarkettikamaa, että ei oikeastaan nyt ole mitenkään. Oma suosikki jääkaapissakin on kyllä yksi Happy Joe tuolla, mutta ei itseni ostamana, vaan lahjaksi saatuna, joten pitäisi joskus sitten ehkä juoda sieltä pois. Lykoosa on pistänyt sitten, että uusi vuosi meni hyvin, ammun ilotulitteita. Olin ostanut ilotulitteita 83,50 € maksavan setin. Siinä on rahaa palannut taivaalle ja mukavasti. Tuossa nörötin The Punisher-sarjan Netflixistä, tosi hyvä eka kausi. Ei ole tuttu minulle. Sitten Kalma Kolmio. Täältä on sitten syntynyt enemmänkin keskustelua aiheesta X-Files. Oliko toi 10-kausi X-Filesia hyvä? Itse on valtava vanhojen kausien fani, ollut pienestä pojasta lähtien. Hyvä, hyvä. Mulla on jopa toi I Want to Believe -juliste tässä koneen vieressä seinällä. Olen nähnyt videossa sen julisteen siellä kateellisin, olen sitä katsellut. Itse asiassa silloin, kun olin ostamassa tätä kämppää ja kävin täällä katsomassa ja katselin tämän asunnon kuvia, niin edellisillä asukkailla oli täällä makuuhuoneen seinällä julisteena kehyksissä ihan tuossa sängyn yläpuolella se I Want to Believe -juliste. Olisivat voineet vaikka jättää sen siihen, mutta eivät perhanne jättäneet, sitten ottivat mukaansa mukana. En vaan ole uskaltanut katsoa noita uusia jaksoja, kun olen vaan kuullut sellaista sanaa, minkä perusteella en välttämättä sitten tykkäisikään siitä. No joo, sanotaanko, että ei se kymppikausi nyt ihan niin kuin, ei se mitään siis niin kuin sarjan mitään prima-aikoja ole, mutta kyllä se nyt ihan silleen katso. Ja siinä jäi kyllä ihan semmoinen odottava fiilis niin kuin tähän nyt alkaneeseen kauteen. Mutta kuten jo tuli sanottua, niin tämän alkaneen kauden tapahtumat nyt jotenkin on pikkasen ristiriidassa kyllä sen edellisen kauden lopun kanssa.
Ja Kalmakolmi on vielä jatkanut. Se 10 vuotta sitten tullut leffa oli pettymys juuri sen takia, että se liittynyt X-Filesiin mitenkään muuten kuin sisältämällä samat päähenkilöt. No joo, se on kyllä totta. Muutenhan se oli ihan mainio. Jotenkin en vaan lämpene näille uudelleen lämmitetyille, jotka tehdään fan service mielessä, mutta en tietenkään tuomitse näitä uusia ja niitä näkemättä. Joo, kyllä se ehkä kannattaa ihan katsoa se, tämä uusikin nyt sitten. Minä en oikeastaan tiedä, että kannattaako katsoa se 10 kausi siihen väliin, vai vaikka skipata se ihan huolella, suosiolla, ja sitten siirtyä katsomaan näitä uusia. En osaa vielä sanoa, mutta ihan voihan se vilkasta. Eipä se nyt niin kuin paha sinänsä ole. Olihan siinä 10 kaudessakin niin kuin semmosia ihan hauskoja juttuja myöskin niin kuin monipuolisesti vähän niin kuin sitä sarjaa, tai siis jaksokategoriaa käyty niin kuin läpi, että minkälaisia kaikkia jaksoja siellä sarjassa miten tää on nyt näin hankala tänään? Herra Jumala sentään. Ja sitten täällä Jeffrey on laittanut, että tulisiko seuraaviin nurkkavideoihin myös pientä X-Files fiilistelyä uudesta kaudesta, kun faneja varmasti sunkin katsojakunnassa sille sarjalle löytyy. Anteeksi, puhuu tässä nyt Clementin suussa. Niin tässä nyt vähän tuli jo fiilisteltyä kerrottua tuntemuksia. Katsotaan nyt sitten, mitä se tämän kauden jatko niin kuin tuo vai tuoko mitään jännittävyyttä. Ja lopuksi voitaisiin ottaa tähän Mikkos Adventurein 2 minun nykytilanteeseen liittyvää kysymystä. Ensinnäkin, onko työttömyys vaikuttanut mielialaan ja mitä suunnitelmissa seuraavaksi urarintamalla? No ei voi nyt sanoa, että mieliala olisi mitenkään vaikuttanut. Kun olin siis tämmöisessä projektiluontoisessa työssä, ja projektiluontoinen työ on yleensä semmoista, että se saattaa niin kuin hyvinkin loppua siinä vaiheessa, kun se projekti loppuu, niin olin kyllä ihan niin kuin henkisesti ja taloudellisesti varautunut tähän, että työ saattaa loppua tuossa vuodenvaihteessa niin kuin ihan kokonaankin, joten ei tässä nyt ole semmoinen niin kuin mitenkään oltu mielimaassa, ja koska hiihtokilitkin on hyvät, niin mikäs tässä on ollessa. Ja pleikkarilla pelejä, niin kyllähän tässä aika menee ihan mukavasti. Näköjään tuntuu menevän, koska viikotkin jotenkin vilistää vaan ilman, että edes huomaa niitä. Ja mitä suunnitelmissa seuraavaksi urarintamalla? No tässä on nyt silleen olla tällä hetkellä vähän odottavalla kannalla, että tuleeko meille tuohon päättyneeseen hommaan niin kuin mahdollisesti jatkoa tässä kevään aikana, tai tuleeko jotain muuta jatkoa. Ja jos ei tule edellisen työnantajan rintamalta niin kuin mitään uutta, niin sitten ruvetaan katselemaan tuossa kevät-talvemmalla, että mitähän sitä jatkossa elämällään tekisi. Mutta se on sitten sen ajan murhe. Vielä tässä voi ihan kaikessa rauhassa olla ja miettiä, että millä sitä osoittaa aktiivisuutensa TE-keskukselle nykyisen lainsäädännön mukaisesti. Mutta siinäpä nyt oikeastaan ehkä oli tämä nurkka. Tuntuu, että tässä tuli pölötetty aika paljonkin jo, joten ei muuta kuin pistetään homma pakettiin tästä ja lähdetään tuonne, kunhan homma on paketissa, hiihtoladulle ja nautiskellaan mukavasta talvisäästä. Menkää tekin ulos sieltä. Elä istu siinä koneen ääressä tuijottamassa tätä videota, vaan painu pihalle. Siellä on hieno talvi. Katsotaan, mikä on talvi ensi viikolla. Hei hei. Nyt me on tullut tässä näytettyä, mitä me tässä nyt sitten... Voi voi. Ei saa hyvää pikkukuvaa. Pahus. No. Ei voi mitään.